nyt täältä mun täydellisestä kaauksesta, missä vieläkin elän ilman vaatekaappeja, joten en edes pahoittele sitä, koska tällaista elämä on. Ja mitä on täydellinen tausta ja täydelliset puitteet, mikä estää meitä monesti tekemästä ja tuottamasta asioita, kun me pyritään siihen iänikuiseen täydellisyyteen. Mutta mitä se loppupeleissä edes on? Mikä on täydellisyys? Täydellinen. Sehän on ihmisten itsensä luoma illuusiokuva siitä, että on päätetty joku tietty muotti, mikä on täydellisyyden muotti ja täydellisyyden kaava. Ja tälleen kun sitä alkaa pohtia, niin eikö se ole hullun kurista? Että sitä sitten kaikki miljardit ihmiset yrittää tavoitella sitä yhtä muottia kokeakseen olevansa riittäviä tai tärkeitä tai jotenkin onnistuneita elämässänsä. Joten mä oon täällä mun keskeneräisessä, todella simppelissä kämpässä ilman sänkyjä, ilman vaatekaappeja, ilman keittiön pöytää, ilman mitään. Ja tässä saatte ihailla tätä epätäydellisyyttä, mutta olen silti hyvin omassa rauhassani tässä tämän kaiken keskellä. Koska kun mitä syvemmälle siihen menee, kun elää vähemmällä ja vähällä ja todella yksinkertaisesti ja simppelisti, niin se näkee vielä vahvemmin sen yhteiskunnan ja ulkopuolelta luodun kuvan ja mallin ja muotin, mihin niin kuin ihmiskuntaa ja yhteiskuntaa koitetaan viedä. Ja sitä naurettavammalta ja hullunkuriselta se tuntuu, kun sille avautuu enemmän ja enemmän silmät. Ja mä ymmärrän, että ne, ketkä sitä asiaa ei ole miettinyt tai ei ole vielä avautunut yhtään, niin ne ei edes tajua sitä merkitystä, mikä sen kaiken takana on, kun siitä pääsee niin kuin irti. Että elääkin sitä omanlaista, oman näköistä elämää just sillä tavalla, miten se nyt elämässä näyttäytyy. Ja jotenkin tästä aiheesta halusin tulla ihan vaan höpöttelee lisää, eli niin kuin yksinkertaista, tummasta, simppelistä elämästä. Nyt tää 2 vuotta, mitä mä oon asunut Brasiliassa, niin mä oon elänyt tosi itekseni, tosi rauhassa, tosi simppelisti. Ja nyt varsinkin tää viimeinen vuosi tässä talossa, niin todella vähällä. Ihan siis, niin kuin sanoin, että vuosi ilman sänkyä, meillä on patja lattialla, ei ole vaatekaappeja, ei ole lipastoja. Huono sohva, mutta on sohva kuitenkin. Ja kaikkea tällaista, ja tää on hirveästi opettanut sen, että totta kai on ollut valtavasti turhautumista, valtavasti haasteita, ja on tullut kyyneliä, on tullut kiukkuja, on tullut kaikenlaista kirjoa, tunteita. Ja vaan sen takia, kun on itse asunut siellä länsimaisessa kulttuurissa, missä puitteet on ns. Hyvät ja sulta löytyy tavaraa ja materiaa ja ulkopuolista meriittiä ja juttua. Mutta silti siellä länsimaissa ja siellä yhteiskunnassa taas ihmiset voi huonosti, ne on masentuneita, ne on ahdistuneita, ne kuolee stressin aiheuttamiin sydänkohtauksiin ja tauteihin ja muihin, mikä tuntuu niin älyttömältä. Ja sitten taas täällä, missä ihmisillä on vähän, missä ihmiset elää todella simppeliä elämää, vähällä materiaalla, mutta niillä on valtava sisäinen rikkaus, paljon enemmän rauhaa, paljon vähemmän sairauksia, enemmän iloa, vähemmän stressiä. Nautitaan niistä elämän pienistä asioista. Ja se on vaatinut itsellekin aikaa ja niin kuin askel askeleelta tulla sinne enemmän ja enemmän vähän niin kuin Brasilian kaltaiseksi, brasilialaisten kaltaiseksi. Ja tämä on antanut hirveästi sitä niin kuin reflektointia siihen, että millaista se elämä vaikka Suomessa on. Mitä siellä on hyvää, mitä siellä on ne omat haasteet, mitä sitten taas täällä Brasiliassa on hyvää ja mitkä taas täällä on ne haasteet. Niin ne on nimenomaan, ne on täysin erilaisia. Täällä haasteet tulee siitä, että onko sulla tarpeeksi ruokaa, onko sulla talo, minkä katto ei vuoda, tai missä on kuumaa tai lämmintä vettä, onko sulla sun lapsilla tarpeeksi ruokaa tai tarvittavat välineet koulunkäyntiin, tai tiedättekö niin kuin oikeasti aitoja
huolenaiheita ja stressin aiheita. Versus sitten taas länsimaissa, vaikka Suomessa, toki sielläkin on vähävaraisempaa ja on näitä ihan samoja haasteita, mutta ei lähellekään sellaisessa mittapuussa kuin täällä. Ja jos mä mietin vaikka omaa elämääni Suomessa tai miten mulle elämä siellä on näyttäytynyt, niin se ihmisten stressi ja huoli ja haasteet tulee itse luoduista ongelmista. Se stressi tulee siitä, että onko mulla nyt tarpeeksi hieno auto, vitsi naapurilla on tommonen ja pitäisi saada uusi isompi telkkari ja no vitsi kun mulla ei nyt ole rahaa noihin 5 eri harrastukseen tai ei ole nyt uutta Chanelin laukkua tai tiedättekö, niin näissähän on ihan hirveän iso ero, mikä on se stressin aihe ja mikä on se oikea stressin aihe. Ja näitä kun alkaa huomaamaan ja kiinnittää niihin huomioon ja tajuu sen, että vitsi kun ihmiset ymmärtäisi yksinkertaistaa elämää ja nauttii siitä, mitä niillä on ja miten hyvin asiat on. Ja mä uskon, että sitä ei varsinkaan huomaa ennen kuin sitä on oikeasti viettänyt aikaa sellaisessa kodissa tai sellaisessa maassa tai elänyt sellaista elämää, mikä on vähävaraisempaa tai vähemmän materialistista tai siellä on näitä niin kuin, vaikka just sääolosuhteiden luomia haasteita. Et vaikka niin kuin Suomessa, mitä pakkanen tekee joissakin kaupungissa tai alueissa, missä ei ole vaikka niin paljon yhteiskunnan tuomaa apua tai verkkoja, niin siellä on enemmän näitä haasteita. Mutta jos miettii valtaosaa kansasta, niin se stressi luodaan itse siitä, että mitä multa puuttuu, mitä mulla ei ole, mitä mulla pitäisi olla enemmän, miltä mun pitäisi näyttää enemmän ja tuntuu. Ja tiedättekö, se on niin kuin loputon sua, se ei lopu. Vaikka sä ostat enemmän, sä hankit enemmän, niin se ei lopu. Sä haluat aina lisää, koska se on sun sisäinen, sisältä kumpuava haaste. Eli sulla on riittämättömyyttä, sä et ole saanut tarpeeksi rakkautta ehkä lapsena tai sä et riitä itsellesi sellaisena kuin sä oot ja sä luulet, että sä et riitä muille sen takia, että sä et riitä itse itsellesi. Sä et ole itse sinut itsesi tai elämäsi kanssa. Joten pitäisi niin kuin kääntyä sisäänpäin, pitäisi viettää aikaa nimenomaan siinä yksinäisyydessä ja hiljaisuudessa ja tutustua siihen sisimpään, että hei, mitä se on, mikä mulle oikeasti aiheuttaa sitä masennusta, ahdistusta, stressiä, pahaa oloa. Mikä se on oikeasti täällä mun sydämen tasolla? Koska se ei varmastikaan ole se, että sulta puuttuu joku tavara tai materia. Varsinkaan, jos se on sellaista niin kuin pientä tilpehööriä. Se on eri asia, jos sulta puuttuu jääkaappi, niin silloin se on jo asia, mikä niin kuin tuo jo oikeanlaisen ongelman, kuin se, että sulta puuttuu joku sisustustavara tai matto tai jotain muuta. Ja mä en halua täällä missään nimessä niin kuin dissata ihmisiä tai niin kuin millään negatiivisella tavalla, vaan mä haluan vaan tällä puheella niin kuin herätellä ihmisiä ajattelemaan sitä ja auttamaan itseään pääsemään kohti sitä niin kuin rauhaa ja tyytyväisyyttä ja sellaista niin kuin elämän iloa, ettei tää koko elämä mene ohi. Sehän menee ohi, jos sä vaan vellot siinä pahassa olossa ja riittämättömyydessä, kun se, että sä lähtisit käsittelemään niitä asioita ja enemmän menee sinne sisäänpäin. Ja sit sä huomaatkin, että hei vitsi, että mä elän niin kuin valtavassa yltäkylläisyydessä. Yltäkylläisyyttä on se, että on se toimiva talo ja kattopään päällä ja on lämmityssysteemit ja on ruokaa kaapissa ja on hyvässä lykyssä perhettä ja ystäviäkin ympärillä ja työpaikka, mistä saa rahaa tai koittaa itse luoda itselleen työpaikan ja yrityksen, niin kaikki se on yltäkylläisyyttä. Se, että sulla on kuuma vesi suihku. Täällä ei ole edes sitä kaikilla. Mäkin pesen kasvot joka päivä kylmällä vedellä. Tulee kuumaa vettä vaan suihkusta ja keittiöstä. Et nämä on asioita, mitä kannattaa välillä pohtia ja miettiä. Ja se auttaa ihan hirveästi, että menee kodin ulkopuolelle. Voi mennä ihan oman maan sisälläkin. Tiedätkö, viettää aikaa ihmisten kanssa, kellä ei ole materiaalisesti paljon tai ketkä on onnistunut elämään niin kuin siitä rakkaudesta ja tyytyväisyydestä käsin. Tai ulkomailla viettää aikaa sellaisissa paikoissa ja sellaisissa kulttuureissa ja yhteisöissä ja heimoissa, mitkä nimenomaan nauttii ja iloitsee siitä elämästä. Ja meidän mittapuulla
se voisi olla siltä, että se näyttää, että apua, että noihan kärsii. Mutta todellisuudessa ne ei kärsi, vaan ne on vapaita. Ja mitä enemmän me tunnetaan ja saadaan olla vapaita, niin mä uskon, että sitä onnellisempia ja tyytyväisempiä me ollaan. Koska vapaus on ihmisen suurin tarve ja halu. Tietenkin rakkaus on myös, mutta vapaus, että jos ihminen ei koe saavansa olla vapaus tai sun vapaus otetaan sulta pois, niin se aiheuttaa tosi paljon haasteita. Toki silloinkin se sisäinen viisaus ja rakkaus on avain siihen, että sä pystyt myös menemään sellaisen ajanjakson läpi, missä sun vapautta ollaan myös riistetty. Ihan niin kuin historiassa voidaan katsoa erilaisia ihmisiä, ketkä on niin kuin kokenut todella kamalia ja raskaita asioita ja silti ne on niin sanotusti terveellä järjellä selviytynyt niistä. Ja mä uskon, että niihin kaikkiin liittyy se, että osaa valjastaa sen sisäisen rauhan, uskon ja rakkauden siihen elämään. Nyt mä taas tässä rönsyilen, mutta tänään nyt vaan tuntui siltä, että haluan puhua niinku siitä, että mitä niinku se todellinen tyytyväisyys on. Jos mä nyt puhun vaikka mun omasta elämästäni täällä, niin mä koen ihan valtavasti rikkautta ja tyytyväisyyttä siitä, että ensinnäkin mä oon luonnon keskellä, tässä on virtaava joki, tässä on puita ja luontoa ympärillä. Mä en oo kaupungissa, missä mä näen vaan betonia ja missä ei oo luonnon tuoksuja, siellä ei ole luonnon elävää ympärillä. Se on kaikki sellaista mekaanista ja neliönmuotoista ja tönkköä. Eli tämmönen niin kuin luonnon harmonia ainakin itselle tuo ihan valtavasti niin kuin rauhan, tyytyväisyyden, kaiken tämän niin kuin elementtiä tähän elämään. Plus se, että on luonut itsellensä kiireettömän elämän. No mä oon yrittäjä, mulla ei ole kiire töihin, mä en luo itselleni kiirettä töihin. Mä itse luon omat aikatauluni ja teen niitä sellaisissa paloissa ja erissä oman jaksamisen mukaan. Ja en täytä elämääni kaikella liiallisella ulkopuolisella tekemisellä, mitä täytyisi tehdä, minne täytyisi mennä. Koko ajan niin kuin häslätä ja tehdä jotain, vaan sit mä vaalin niitä hetkiä, kun mun vaikka työt on tehty ja eläimet on hoidettu ja koti siivottu, niin mä vaalin niitä hetkiä, että mä voin oikeasti olla ja nauttia niistä mun eläimistä tai nauttia tästä luonnosta tai nauttia ihan vaan siitä, että vitsi mä oon tässä ja mä hengitän ja mä oon elossa ja miten kaunista ympärillä on ja miten ihania ihmisiä mulla on mun elämässä, mulla on ihania ystäviä, mulla on ihana perhe, mulla on ihana aviomies. Mulla on paljon syitä tuntea ja kokea kiitollisuutta. Mun keho on terve, mun mieli on terve, mun sydän on puhdas. Kaikki nämä on itselle sellaisia tärkeitä arvoja, mitkä tuo sitä tyytyväisyyttä ja rauhaa elämään. Ja mä tiedän jo omista kokemuksista, että vaikka elämä heittäisi eteen mitä, niin mä tiedän, että mä pärjään. Mä tiedän, että mä selviin. Mä oon kehittänyt itselle niin syvän tavallaan sisäisen viisauden ja rauhan, että mä tiedän, että mä osaan valjastaa sen käyttöön, kun elämässä tulee ulkopuolelta haasteita. On ne sitten yhteiskunnasta tai ympäristöstä tai omasta elämästä tai läheisistä, niin mä tiedän, että mä selviin ja mä pärjään. Ja myrsky huojuttaa puuta, mutta se ei kaada sitä. Joten mä suosittelen jokaista niin kun tarkastelee omaa elämää vähän niin kuin suurennuslasin kanssa. Ja mieti, että voisit sä yksinkertaistaa sun elämää jollain tavalla? Voisit sä vähentää niitä sun 10 harrastuksia tai haluja, mitä sul on? Kaikki se, mitä sä haluut ja tarvit, niin tarkastelepa niitäkin, että onko ne oikeasti sellaisia, mitä sä tarvit. Koska tarve on täysin eri asia kuin halu. Tarve on se, että me tarvitaan vaikka vettä elääksemme. Se on tarve. Ja halu on se, että mä haluan nyt vaikka uuden vaatteen. Se ei ole tarve, se on halu. Toki silloin, jos sulla on 3 vaatekappaletta ja kaikki on
rikki ja reikäisiä, niin silloin se tarve on eri asteikolla. Mutta tiedätte, mitä tarkoitan? Että kannattaa lähteä tarkastelemaan sitä elämää niin kuin syvemmin, niin sä saatat huomata ja päätyä siihen, että vitsi, että mulla onkin ihan hirveästi ja mä elänkin jo upeata, yltäkylläistä elämää ja vitsi, ja mullahan on jo niin kuin kaikki, mitä mä tarviin ollakseni tyytyväinen ja onnellinen. Me monesti kuvitellaan, että nyt se joku ulkopuolinen uusi asia tai esine tai tekeminen tekee meidät onnelliseksi. Sitten kun mulla on uusi työ, tai sitten kun mulla on uusi kumppani tai parisuhde, tai sitten kun mulla on uusi koti tai uusi tavara tai joku muu, niin sit mä oon onnellinen. Ja jos sä mietit sun elämää taaksepäin, niin sä voit huomata sieltä monta edellistä sit-kun pointtia. Sä oot hypännyt jo toiseen ponttiin, sun piti olla onnellinen siinä kohtaa. No sit sä oot siinä kohtaa, sit sä haluutkin jotain muuta ja lisää. No sit mä oon onnellinen. Sit sä oot taas siellä ja sit sä meet taas. Eli se näyttää sen, että se ei tule sieltä ulkoa käsin. Joo, ne ulkoiset asiat voi tukea meidän hyvää oloa ja onnellisuutta ja tyytyväisyyttä ja rauhaa elämässä, mutta ne ei rakennu ulkoisten elementtien kanssa, vaan ne rakentuu meidän sisäisen tunteen ja sisäisen rauhan ja tyytyväisyyden kautta. Jos sä vaan päätät, että nyt mä olen tyytyväinen mun elämääni tässä ja nyt, tällaisena kuin se tällä hetkellä on, niin sä voit saavuttaa sen onnellisuuden, sä voit saavuttaa sen pursuavan ilon ja ihanan rauhan tunteen ja sen rakkauden muita ihmisiä ja eläimiä ja luontoa kohtaan, ihan kaikkea kohtaan. Niin tässä on sulle kotitehtävä tarkastella sun elämää kaikilla sektoreilla. Ihmissuhteissa, asumisessa, työssä tai harrastuksissa. Mikä sun sisäiselle maailmalle kuuluu? Tarkastele niitä. Ja mä oon aika varma, että sä voit todeta kaikkien tarkastelujen jälkeen, että hei, mulla itse asiassa on aika hyvät mahdollisuudet olla tyytyväinen, onnellinen, iloinen ja rauhallinen ja niin kuin fine elämän kanssa. Ei ole väärin haluta enemmän, ei ole väärin haluta asioita, mutta jos ne halut menee kaiken muun edelle ja ne luo sulle stressaavan elämän, jossa sä alat kärsimään, sairastelemaan, sä oot vihainen, sä oot huonolla tuulella, miten sä käyttäydyt sun läheisille, sun rakkaille, sun lapsille, sun perheelle, ulkopuolisille, niin silloin sä oot aika hakoteillä jo sieltä. Eli silloin pitäisi nimenomaan keskittyä sisälle päin, eikä sinne ulospäin. Koska se sisäinen rikkaus on kaikkea muuta rikkautta 1000 kertaa tärkeämpää. Olisiko tässä tämän päivän filosofiset pohdinnat, syvälliset pohdinnat? Tällaisia asioita mä tykkään pohtia ja peilaan koko ajan elämääni, mun omaa kasvua. Voin taputtaa itseäni siitä, että olen itse kasvanut oman elämäni aikana valtavasti ja kasvan yhä edelleen ja on onnellinen siitä, että itse olen löytänyt sen sisäisen rauhan, rakkauden ja tyytyväisyyden elämään. Vaikka se olisi kuinka tällaista kaasta, niin se ei estä mua hymyilemästä ja kokemasta onnea ja olemasta niin kuin iloinen mun elämässä just nyt tässä ja nyt. Tämä on ainoa hetki, mitä meillä on. Mennyttä ei enää edes ole. Tulevaisuus, mitä se edes on, onko meillä huomista, joten keskity tähän hetkeen, tähän päivään ja nauti siitä, mitä sul on. Millainen sä oot, millaisen pitkän matkan sä oot tullut jo tähän hetkeen. Ja anna itsellesi vähän krediittiä siitä. Mutta näillä sanoilla ihanaa elämää, ihanaa oloa, ripaus tätä rauhaa ja rakkautta teillekin sinne. Kiitos kun katsoit.